Poikki! Ja ne isäntä oli? Vekko. Aika vekko, joo. Mennään vähän miettimään. No tää. Sinä melako. Sinä melako. Koppi. Tule! Ihan hyvin meni, kun oli osaava ohjaaja, mutta sitten kun mä ohjasin ite, niin en ollut ite niin taitava, niin meni vähän heikommin. Seuraavaksi tulee tällainen nurkka. Sun tehtävä on kävellä tästä nyt koiran kanssa autotallin reunasta autokatoksen vieressä eteenpäin. Sieltä nurkalta tulee haalari. Koira menee siitä. Saman niin kääntyy. Sitten teidän perään tulee kun menette uudelle, niin pitää kierrellä talon. Ensimmäinen homma on se, että tänne nurkalle ja saman tien takaisin sun haalari nousee. Ja takas. Hyvin menee. Siitä vaan eteenpäin. Vähän pitkä hinta. Korjaa taas remmi sieltä ja menkää kattoon tynnyriä. Ja voit keuua taas koiraa. Silitä oikein. Sieltä on hyvä polvalta kurtetus. Hyvä. Sitten eteenpäin. Meet ihan samanlaista reipasti kävelytahtia siitä haalarin ohi ja sitten autotallin ympäri kävelylenkkiä. Vedä ovi kiinni perässä. Nyt meille tuli lupa. Mentäisikin. Ei me taita tulla, meillä on niin kivaa täällä. Tuomari ei saa henkeä, sulla on kieli suussa. Kuoliaaksi hirveän melkein. Sitten vähän ammutaan vielä. Eli Hiinan päästikin ja käveletty tonne kehänauhaa kohti. Mun puolitukkeessa oli eri naavaa suussa.
Ei kai. Meinaat sä? Joo, kessiin. Vähemmän kyllä. Sitten tänne päin. Siihen pysähdy. Sitten. Hyvä, se oli siinä. Mitään ei tippunut taivalta riistaa. Mä juoden itse. Kyllä se ihan silleen, mutta niin, mitä se on kotona itselleen aiheuttanut pelkoja, niin kuin kaatanut pyykkitelinettä tai muuta, niin silloin kun se pääsee heti sinne takaisin, se menee niin kauan karkuun kun ääntä kuuluu ja sitten se juoksee sinne takaisin katsomaan, että mitä tapahtuu, niin täällä sitten taas on se pelkäs niin kuin hirveästi, kun se ei heti päässyt tarkistamaan niitä tilanteita. Meidän mielestä tekee kauheasti missään pelännyt ihan. Se menee niinku tuolla samalla volyymilla tai vauhdilla niin joka paikkaan, että on pimeä huone. Varoit, että se mitenkään rauhallisesti reagoisi asioihin, Niin, mutta ei. muitakin touhia. Pimeessähän se meni niinku oli päivän nopein pimeä huone, koska se meni silleen niinku Niin mä vähän kuuntelin, ettei se meni valokiila pysy Teki ihan perässä. duunia, ei siinä hirveästi vauhtia mitään. ja sit se käytti nenääkin ihan hyvin, että Ei oikein. mitään sanomista. Tollain kyllä saa toimia. Joka paikassa se toimi niinku silleen hyvin, mutta jos ajatellaan loppupisteitä, niin ei ne mitkään hirveän korkeat ole, koska siitä puuttuu tämmöiset aggressiivikäyttäytymiset niinku vieraita kohtaan, mitä täällä vähän olisi kiva ehkä näkyisi noissa hyökkäyksissä ja muuta. Mutta sellaista tästä kuoresta nyt ei mitenkään saa millään Ei, kaivamallakaan, että ihmiset olisi niinku kauheita, mutta pitäisi. Eikä ne kai tältä rodulta odotakaan. No eipä onnekskaan joo. Mutta toi mitä kysyin, niin pimeä huone oli tosi hyvä. Kelkalla vaati sitten vähän apuja. Että siinä sai vähän sulta tukea, mutta niin kuin kokonaisuutena se on kuitenkin +1 kohtuullinen. Kyllä sillä on sitä rohkeuspuolta. Ja te olette mun mielestä niin kuin hirveän hyvä pari. Teillä on hyvä suhde. Te ottaa niin kuin sopivasti tukea, mutta kyllä se pystyy ihan itsekin tekemään. Ja sä osaat sitä niin kuin hyvin kehua. Mun piti tätä edellistä ohjaajaa, mutta mä en kerennyt. Se oli niin kuin Markon koira, niin olisin kehua, että niilläkin osas hyvin kehut koiraa. No joo, eli toimintakyky +1. Terävyys, mitä se tuossa seinässä, no eihän siitä löydy semmoista, että se itseään aggressiivisesti puolustaisi. Se on +1 pieni ilman jäljelle jäävä hyökkäyshalua, että se puolustaa itsensä pussaamalla vieraita. Se yritti tukahduttaa laittaa kielellä. Mutta sitä ei haettu tässä myöskään, mutta kuitenkin se oli +1. Ja se oli kiva, että ei ollut näitä jäljelle jääviä hyökkäyshaluja, ei niitä toki niin voinut odottaakaan löytymään. Puolustushalu. Sen sieltä sun jalkojen välistä se kurkki. Ei lähtenyt kuitenkaan ihan kokonaan pois. Se oli aika pitkän kanttia katsella sinne, kunnes sitten kun pohka meni niin jalkojen välistä. Joo, eli +1 pieni. Siellä niin vähän sitä halua siellä saattaa olla, mutta ei missään muotoa mitään kykyjä tai muuta. Taisteluhalu. No +2 kohtuullinen. Se tykkää kuitenkin sitten ihan tosta vähän pehmeämmällä kun leikitään, niin sehän on ihan niin kivaa leikkiä saadaan sitten aikaiseksi. Mutta ei ihan hirveästi sillä niin kuin muualla taistele. Se menee tällä vauhdilla enemmän eteenpäin kuin sitä taistelulla. Hermorakenne +1 hieman rauhaton. Kuormittuu kyllä, kun testi etenee, mutta ei mitenkään pahasti. Temperamentti, no ei varmaan ihan hirveä yllätys, että se on +1 erittäin vilkas. Se kerkee kyllä joka paikkaan pää 5. jalkana ja niin kun, kyllä pystyy sitten kun tapahtuu jotain jostain suunnasta niin kohdentaa siihen huomioon, ettei se niin kauheasti hajoa sillä se juttu, mutta että kyllähän se on vilkas koira. Erittäin vilkaskin suoranaisesti. Kovuus, miten se muistaa näitä pahoja juttuja. Hyvin huomataan tuolla nurkalla, että hyppää sitten tonne ylös, että pääsee menemään rennin mitalta sieltä. Se on +1 hieman pehmeä. Ei kuitenkaan, että se muistaa nämä jutut, mutta ei mitenkään pahasti. Luoksupäästävyys, no se on +3. Hyvän tahtoinen luoksupäästävä avoin. Täällä ei ole enää sellaista kohtaa, että niinku super avoin ja super hyvän tahtoinen, mutta semmoista se olisi, jos täällä lomakkeessa olisi semmoinen lisäkohta. Ja laukaus varma. Mistään ei tule miinuspisteitä ja loppupisteeksi teille jää 140 kappaletta. Oikein mukava koira.